Tervehdys, eli olen Hakalan Timo ja toimin Toholmin kunnalla liikunta- ja nuorisosihteerinä. Ja pääasiallisesti toimenkuvaan kuuluu olla liikunnan parissa ja nuorten parissa, eli mua voi vetästä aina hihasta niihin liittyvissä asioissa. Ja omat taustat on sellaiset, että olen käynyt tradenomin koulutuksen ja sitten tietenkin löytyy vapaaehtoispohjalta pitkät tovit liikunnan parista ja sitten on myös työllistynyt aikanaan nuorten kanssa ollut tekemisissä aiemminkin. Pyörinyt semmoinen kuin kilometrikisa, mistä on kyse? Kyse on valtakunnallisesta pyöräilykuntien verkoston järjestämästä pyöräilykisasta, johon saa ihan kuka vaan osallistua. Ja siellä on 3 sarjaa, eli jokainen voi tehdä vaikka oman joukkueen piensarjaan tai suursarjaan ja sitten on vielä tehosarja erikseen urheiluseuroille. Tämä homma menee niin, että meillä on tänä vuonna Toholmin kunnallakin oma joukkue, johon saa nyt käydä tuolla yläkerrassa sitten tämänkin tapahtuman aikana niin ilmoittautumassa ja saa apua rekisteröitymiseen heti tästä kun haastattelusta lähden. Niin. Ja siellä kun laitat omaksi paikkakunnaksi Toholammin, niin se kerää sitten Toholammin omaan pakkiin kilometriä, vaikka olisikin jossain muussa joukkueessa.